Tervepä terve! Minä olen Sinisuutari. Ja minä olen Jani Lilja ja sinä katselet somenkielisiä uutisia lähes suorana toispuolet jokeen. Edessänne on somenkielisten uutisten ihka ensimmäinen erikoisjakso eilisen etätyöpäivän ja tulevan Turun päivän hengessä. Näin alkuun voidaan luonnollisesti onnitella Turun kaupunkia, joka on nyt rikkonut Facebookissa 20 000 tykkääjän rajapyykin. Ja Instagramissakin taisi paukahtaa 1000 seuraajaa rikki juuri viikko sitten. Kovaa menoa Turussa. Hyvä Turku. Mut kuule, tietysti Jani, me ollaan nyt jo aika so last season. Pyöritään Twitterissä ja nämä somenkielisetkin ammentaa aika paljon ideoita sieltä Twitterin puolelta. Joo, näin on eilen kerrottu vai edellispäivänä kerrottu jossain seminaarissa, että Twitter ei ole enää kuuminta hottia ja sen käyttö hiipuu ilmeisesti ja vastaavaa. Kuulostaa mun mielestä aika paljon samalta kuin nuoriso tuntee suurta vetoa esimerkiksi radiomainontaa kohtaan. Mutta meilläkin nyt oli viime viikolla sentään tämmöisiä omia kokemuksia siitä, että jotain Twitterissä edelleen tapahtuu. Että tuossa muutama päivä sitten twiittailin yhtä koulutusta ajatellen semmoiset kysymykset, että minkä takia ihmiset twiittaa, minkä takia kannattaa twiitata. Käytiin siinä sitten tuommoista häsäriä kuin syy twiitata. Ja se mikä ehkä mut yllätti jonkun verran oli se, että tuli vastauksia loppujen lopuksi aika paljon nopealla syklillä. Joo, se meni hyvin läpi ja sai kyllä mutkin miettimään, että miksi twiittaa. Ja mun näkemys ehkä tähän niin ylipäätään Twitterin käyttöön on se, että ennemminkin se on vasta avautumassa ihmisille, että miksi kannattaa twiitata. Että häsäri olisi voinut olla myös, että olen Twitterissä, mutta vain seuraan enkä twiittaa itse. Siinä se toinen ääripää on sitten tämmöinen ministeristason henkilö, joka sitten yritti saada vähän ihmisissä kanssa keskustelua aikaiseksi. Muuan Alexander Stubb tuli kysyneeksi ydinvoimasta. Jännä. Sitä keskustelua oli myös ihan mielenkiintoista seurata ja käytiin vähän vakoilemassa, että miten Stubb oikeastaan itse oli siihen keskusteluun, itse aloittamansa keskusteluun osallistunut. Ja aika korrektisti, siellä oli muutamia suosikkeja, muutamia uudelleen twiittauksia, mutta selvästi sellainen niin kuin keskustelua johtava kanta hänellä kuin itse, että olisi ottanut oikeasti asiaan kantaa. Just tietysti poliitikolle vähän haasteellista toi, että sulla on omat mielipiteet, mutta kaikki, mitä sä sanot julkisesti nykyään, niin tartutaan niin hanakasti. Ja Alexander Stubb on ehkä sen itse nyt saanut aika hyvin huomata tässä, että ajatellaan aikaa ennen pääministeriyttä, niin hän oli hyvinkin tyypillinen sosiaalisen median käyttäjä. Se, että miten hän hehkutettiin äärimmäisen taitavana käyttäjänä, niin se ei mun valitettavasti oikein koskaan uponnut, koska mun mielestä se oli hyvin stereotyyppinen. Hän kertoi paljon itsestään siinä ja twiittasi kuvia itsestään tiukossa pyöräilysortseissa kisojen jälkeen ja vastaavaa tämmöistä kevyt mielestä. Eikö sinun iskenyt pyöräilysortsit? Vähän siinä ja siinä. No, siis mun mielestä on kuitenkin ollut se hyvä, että hän on lähtenyt, nyt hän on pääministeri, niin monta kertaa kysely, että on ollut kyselytunti ja että mitä tavallaan ihmiset on mieltä. Että ainakin antaa sellaisen kuvan, että tavallaan yrittäisi löytää sieltä niin kuin, tavallaan kansan mielipidettä tai kysyä tavallaan ihmisiltä, että miten meni ja ottaa vähän feedbackia. Ja jotenkin haluaisin ainakin uskoa, että hän oikeasti sit lukee niitä keskusteluja ja niin kuin, sillä tavalla kuitenkin hakee sitä vuorovaikutusta. Se on tietyllä tavalla varmaan aika kova koulu Stubbille tämä Ukrainan lentokoneen tiputus tuossa, koska sen jälkeen kun hän oli vähän triathlon kisassa samaan aikaan ja twiittaili sieltä fiiliksiä, niin sai lehdistöltä ja ihmisiltä suhteellisen kovan tykityksen niskaansa, että nyt teimme hyvin ja linja muuttui sen jälkeen ja omalla tavallaan kyllä parempaan suuntaan. No tietyllä tavalla, mutta se voi varmaan sanoa, että ei ole helppoa. Ei ole ministerinä helppoa. Paljon mukavampaa tämmöinen somenkielisten uutisten juontaja, jolla ei ole minkäänlaista vastuuta mistään. Siinä tuli tarpeeksi politiikkaa. Nyt mä haluan ehdottomasti vetää säätiedotuksen. Joo, kello tuntuu lyövän jo tarpeeksi, että on aika lähteä pois kameraa edestä. Kyllä, mutta vielä se säätiedotus. Eli ensi viikoksi on luvassa jänniä häsäreitä Twitterissä. Semmoisia esimerkiksi talvituli. Lumimyrsky. Tai muutan Espanjaan. Nauttikaa loppuviikosta, kesä on ohi. Mukavaa viikonloppua. Mukavaa viikonloppua.